Ja tervetuloa Maksin kanssa pelaamaan vähän vottia. Alkuun ainakin randomipelejä, kunnes jos tuolta joku ilmestyy halukas tulemaan lähetykseen mukaan pelaamaan Platoonaa. Ja tuo tarkoitus olisi alkuun vähän pelaillaan vähän tuossa TD:llä, otetaan kertoimia pois. Tänään on kumminkin enemmän miehistökoulutusta, kolminkertaiset miehistökokemukset per peli, niin heitetään tosta samalla per taistelu 100% ja miehistön lisäkokemus plus 300. Sellaiset. Ja aloitetaan siitä pitemmät puheet RHM:n kanssa, eli ryhmy. Eli aloitetaan sillä, millä aloitettiinkin, niin ryhmy. Jahas, puolustus. Karelia tai hyökkäys tuossa lukee, mutta se on vihollisen hyökkäys. Siellä on myös ryhmy, joka pelaa 33 000. Jaetulla ykkössiä kokeneimmista pelaajista. Alright, ei siinä mitään. Otetaan puolustusasemat ja annetaan viholliset tehdä liikkeet. Että voidaan sanoa derp derp. Näköjään tämä paikka, tämä hyvä puolustuspaikka jättävät minun käyttööni ja sehän passaa. Derp derp. Tässä mistä seuraavaa. Sieltä 7700 VK3601H, mikä on yksi, ellei jopa se, lempivaunun. Käs. Siellä ei ole Arli vielä näkyvissä. Voisi tulla kyllä näkyviin. Se oli vähän ennenaikainen laukeaminen. Telat. Siinä oli taas 7,5 lätty. Pienestä kiinni olisi lähtenyt tuokin siitä menemään. Älä tuu, pysy siinä. Stop, paikka, istu. Nyt tuu takaisin. Aha. Täällä koittaa joku hilata ittees. Kyllä multa riittää. Ihan yhtäläin sinullekin. Harmi, kun katos näkyvistä. Aha. Ottakaas vaan pois. Ottakaa nyt tommonen louhippanen pois. Ennen kuin se... Jaha, siinä ei ole nyt 13. Täytyykin ottaa vähän taktinen vetäytyminen. Vähän seuraava kiven taa. Ja sitten odotellaan taas.
niitä kuuluisia valoja. Nyt tuli valoihin. Siinä ei taida olla kyllä ketään, ketä voisi ampua tällä hetkellä. Ja eiköhän valot ole pois. Näköjään 2-9 ei tullut. Silloin osuttu ja nytkin tuli osuttu tykki torniin. Vahvimpaan kohtaan. Kaipais vielä tässä tapauksessa niin pykälän eteenpäin. Ja tela. No, siitä tulee assisti, jos joku saa teurastettua. Jaa, niin no, loppu AP kuulet. No. Mitähän mulla oli näitä hiittejä? Pistetään kyllä HE:tä seuraavaksi. Jos ei olisi silti kuollut ennen, niin en tiedä olisiko kuollut vai olisiko menettänyt telat. No. Tyytyväinen tähän derppiin näinkin kaukaa tai pitkältä etäisyydeltä. 2507,5 tonnia. Toppi damaget. Kohisen nousee noi skillit. Okei, sit seuraavaksi vuorossa. 2263. No. Kyllä pelin pääseminen kestää. Jaha, sieltä tuli sitten Sand River ja Mimmo siis. Yksi platuuno meillä. Grillet on näköjään suosiossa ja siinä on jo Venlo pelannut jo grillellä, mutta kokonaisuuteen aika hyvin. Kiitettävät 80 000 matsia. Siitä täytyy seurata vähän, että mitä kyseinen pelaaja tekee pelissä. Elikäs. Se on siellä. Tuolla G1:ssä. Hetkonen grille. Tää meni sinne piin. Mä otan tästä keskeltä vähän tilannet haltuun, että katsotaan minne päin tästä sit rynnätään. Onko se ykkös vai nollalinja? Kun mä pystyn tästä ampumaan kumpaankin suuntaan tuohon F1, F2 taitteeseen ja sitten tonne
nollalinjan tuohon issi 7 tonne eteen. Täältä näin. Ei kuulunut mitään, eli ei tainnut sitten osua, ei edes dingata. Joo, eikös issi 7, oliko se sitten edessä, koska se on ottanut semmosen hitin, mitä mä kyllä tähtäsin E100:een. Nyt on voima siirtynyt nollalinjaan, niin mun ei vielä tarvitse siirtyä sinne avuksi, koska meillä on nyt tosi heikko ykkös-kakkoslinja. Mä odotan tässä vähän sitä, että tuleeko toi grille ja T54E1 siitä puskemaan ton 103 yli. Ja edelleen mä pystyn tästä ampuu, jos vihollinen puskee tosta yli. Kunhan nyt vaan nämä omat menis syöttää vaunu kerrallaan itteensä pois. Nyt sinne syöksyy Objekt 104. Näkee tuolta oikeasta alanurkasta. Objekt 268 syöksyy sinne. E50, E100 ja issi 7 sekaan. Noin, siitä lähti objekti. Et tässä ei ole mitään järkeä kenenkään nyt ylittää tota. Tota kyseistä tietä tosta E100 ja 268 mennä tonne E50 ja E100 luokse. Niin siinä lähti 268. Oliko sen arvosta? En usko. Sieltä lähti issi 7. No issi 7 ei sentään ollut siellä. No niin, nyt tulee. Kerkeekö kääntyy? Ei kerinyt kääntyä. No siellä on, se on sen verran louhippane, että nyt näyttää siltä, että mun tarvitsee. Sieltä tulee E4, eli mun ei kannata haastaa ensimmäisen tätä oikeata puolta, vaan mun kannattaa haastaa toi T54. Se on huono asia, että mä tulin valoihin jo nyt näinkin aikaisessa vaiheessa. Sieltä saisi nyt tulla. Grille auttamaan.
Ja 103, ei haittaisi sen apu täällä. Vajaa 3 minuuttia vielä aikaa pitäisi selviytyä. Oi, nyt. Jaha. Ei, 100 ne koittaa ampua. Jos se ampuu HL, niin... Saakutti, siinä oli toi kumpare, mikä... Nyt tulee nouteja, koska tuolta löytyy OE-ta sen verran, että tekee kyllä damakea tarpeeksi. Ja myös 1,5 minuuttia olisi 3 kaverilla. Vihollinen ei selkeästi halua käpätä voittoa. Ja miksi ne haluaisi? Siellä oli arti. Sieltä tuli vihollisen artin laukaus. Vihollisen arti kerkee enää yhden kerran ampua ja grillen olisi tarvinnut... Käänny. Ja nyt toiseen suuntaan. Aika myöhäs lähti. Kerkeekö? Sai. Ja vielä ammuräkistä. Minuutti aikaa. Tuolla yksinään ei kerkeä käppäämään. Tää menee aika tiukille, jos sinne ei saada käppiin vihollisen puolelta lisää. Siitä, oi perhana. Artti, kun siitä sais... Artilla olisi siitä mahdollisuus jopa... Ei. Hetkonen, jos ei counteri saa T92, ei kerkeä kumminkaan käppiin takas. Joo, nyt ei saa, koska, joo, hieno peli. Noin arti otti grillen, mutta meillä ei arti henkiin ja aika loppu, joten voitto kotiin. Saatiin pidettyä aikaa kumminkin tarpeeksi kauan. Teki vihollinen siinä, että ei pistänyt toista käppiä, ei halunnut helppoa voittoa. Eli vajaporito, suomen kieli haus, 3 000 spottia tai avustettua ja melkein 5 000 damagea. Ja arti sai hyvin ja miksei olisi saanutkaan vähän... Arti-mappi. Mitäs sieltä tuli nyt näillä bonuksilla? 10 000. 10 000 tuli miehistölle lisää. Plus sit mitä tekee 29% kouluttajan skilli vielä, mitä antaa näille lisää. Siirrytään seuraavaan. Nyt otetaan 8 ja meinais sanoa 3, mutta 8 käsittelyä. Äskenen oli se, mitä itse ainakin käytän CV:ssä tai käytän porukalle CV:ssä. Ja tämä 268 on semmonen, mitä en ainakaan vielä, ellei jotain muutoksia tuu vaunuun, niin tule käytettyä CV:ssä. Jaha, siellä on pari 50 tämmää, no ilmankos ja E5, kun on kuukauden laitteet.
Meillä on vähän tasapaksusta kaikkea. Viholliselle ehkä tonnimäärällisesti vähän isompaa. Koska tää ei ole niin ketterä, mitä tuo 263. En mene nyt kaupunkiin, vaikka mä tykkään itse henkkohtaisesti taistella tuolla kaupungissa. Puoli kuin puoli. Mutta siinä menee. No siinä käy ampujat ampumassa ja todennäköisesti he tulevat sitten tänne nollalinjaan. Joo. Tuli pieni haukotus, mutta tossa oli nyt kolmisen tuntia ajoa, kun kävi Helsingissä ja kävi vähän siellä pelailemassa ja sitä ennen 3 tuntia ajoin sinne, joten siitä tuli sillai 11:00 asti päivä Helsingissä. Tosta automaatti sammutin, niin en saanut siitä yhtään enempää vapaata damakea. No, mutta kaveri menetti siinä helpolla. Sitten taas toisinpäin, niin menetti. Hetkonen. Mikäs siellä? 13 ysäri. Sieltä toinen pusu. Tästä en sitten tiedä millain. Nämä tiimikaverit ovat miettineet. Just. Mihin tässä nyt kerkee lainkaan ampumaan? Siellä on E3. Siellä on paritonninen. Tai toiselta nimeltä Death Star. Siinähän se. Nyt joutuu vähän E5 ahtaalle. E5:lle ei ollutkaan ajatusta. Nyt E5 meni tuonne alas piiloon. Mm.
Jos se objekti tulisi mun kanssa, pyöritettäisiin tää E5. No niin. Mä en päästä E5 hulldowniin. Heiluttele vaan tykkitorni, ihan hyvä. Hyvä taktiikka, mutta ei pitäisi antaa ton mantletin tulla näkyviin. Tähän riittää ihan... HE:kin olisi riittänyt, mutta... Omat hoiti pois pelin kotiin. Mitäs siitä? Siitä tuli 5 000, tuli tehtyä lättyä ja vajaa 1 000 assistia ja miehistö sai taas yli 10 000. 4 000 tappiolle, mutta kyllä tuolla tuommoisella pelillä saakin tulla. Sitten... Milläs? Otetaanko vielä toinen kierros näitä TD:itä? T30:llä. Airfieldi. Siellä on just toi OAP. Klaanista Platuuno vastassa. Kylläpäs nyt on klaanilaisia pelissä. Ja näköjään. Vihollisella näköjään myös oli T30. Siellä vihollisen arti kyselee jo, että ollaanko valmiita ottamaan rakkautta taivaalta. Mitä chattia te ette näe siinä, mikä on tässä kohti ton webbikameran takana. Ei 50 varmaan vähän käynnistysvaikeuksia. Ei ole varmaan muistanut tankata tai akut tyhjentynyt. Eihän täällä ketään itlaa. 5-4. Kurkkauspätti vielä. Kurkkaa. Antaa olla pätin siellä.
Tiuu! Ei vitosesta kimpos. Siitä kimposi kuulo. Tästä otetaan varmaan ei vitosesta kyllä hitti, mutta jos ei olisi, kuten ei ollutkaan lähellä tota reunaa. Äijät hoiti hienosti. En tainnut tulla valoihin. Meni vähän ohi tuossa pettymyksen tuoksinnassa. Just kriittiset. Jaha, siellä on pätti takana ja jeesa taas nyt vähän. Critical hit. Sinne se menee. Kolmoneloinen, jos huomaisit pätin. Olis tosi superi. Mitäs siellä nyt ei ole vielä? Siellä on grille tuolla taustalla. Aiku grille on tossa. Oli melkeistä pakko. Pakko tehdä taktinen vetäytyminen ja uudestaan kimppuun. Bye bye! Oli kiva, kun kävit. Luulin, että pääsee selkään, mut tohon pysähdys, et pam.
ei toiminut. Ei toiminut niin kuin ajattelin. On vielä mahdollista, että Aarti tulee jostain. Ketäs sen Platoon oli? E5 ja 268. No itse sitten Jano Kostamatta. Jos toi Visardi olisi ollut sen Platoonassa, niin Aarti olisi todennäköisesti hypännyt niskaa jostain. Pääsisikö tosta tän hurjilla? Noi. Olis voinut ampua vähän aikaisemmin, mutta ja saada se koko tappo kaikki ne heloineen, mutta annetaan siitä, kun otti Artin osumansa 3-4, niin antaa kosto tää Lokinkka. Vähän yli 4 000 lättyy ja vähän blussaa ja reipas 11 000 miehistöllä. Nää on hienoja päiviä, nää kolminkertaiset. Sieltä tuli VK72, tuli häviä. Yllätys, yllätys. Yksi Arti, mutta sekin senkin enemmän pirullisempi. Mitä? Selvä. Täältä löytyy suomalaisia mukana ja niitten kanssa tuossa ilmoitin, että tulee peli menemään YouTubeen. Eikö? Siellä olisi Arti. Kyllä mä en tosta kerkeä jo
telat korjaamaan. Ihan tän tuli. Ryhmy ja KV3 tekee oikein. Lähdetään hakemaan sitä ja... Ryhmy ampu musta kritikaali. No huhhuh. Lähdetään tosta ympäri ja... Kolme nelkku olis tosa, mutta FV-arti myöskin hakee mua. Ainakin yritti tuossa aikaisemmin. Sen riittää kantama tähän alueelle, minne KV3 menee. Mut tässä on kyllä sen verran nyt heviä, että mun ei ole kyllä pakko olla enää tässä. Ja ne suomalaiset on toi FTC ja Revi ja Jack Tigeri. Onko heillä muuta? Jaa niin, heijä ryhmä yritti mua metsästää. Tai tuli hakemaan, mut... Ei arvellu, että... Mulla oli... Tommonen pieni KV3 auttamassa. Otetaas tosta yksi. Jaha. Katsellaan hetki, että mitä tehdään. Siellä olisi 30. Meni just kiventaa. Olisi vähän pitänyt nopeammin reagoida siihen. Tuolta puolelta taitaa Jack Tigeria. Tota mä en tiedä, mistä on saatu VK4503. Mä ymmärsin, että se tulee myyntiin, mutta... Täytyy katsoa varmaan tarkemmin, että onko se tullut jo... Noihin... Kehityspuihin, että sen saa sieltä... Kehitettyä. Sieltä tela pois. Älä oo korjaussarja tai... Jäi siihen vielä ampumaan, vaikka sai koko aika osumaan. Tosta. Varmaankin houkuttelee tuo KV3. Jaha. Mikäs tossa? Äkkiä alas. Sitten tosta noustaan tohon. Reviä haastamaan tosta. Mikä siitä nyt? No kumpi siitä nyt kuoli äsken? Jaha, nyt meidän puolelta tippuu kuin heinää. Tuolla on 4 vaunua, 1 on näkemättä. Mikäs niissä nyt sitten on näkemättä? 3000 P. Ai. Burnout. Ketäs sai tapon? Nyt meni vähän kyllä ohi, ketä sen teki. Chase itti.
Silloin oli T341. Niinpä. Kun ei ollut sammutinta mukana. Siis taistelupossu laittoi, että tuo tuuri. Et paloi pois. Mutta en olisi palannut, jos olisin sammutinta käyttänyt tässä. Eikä siinä. No ihan mun mielestä silti ihan jees tuolla premivaunulla. Mutta enemmän olisi tarvinnut tehdä silti. Ei voi silti olla tyytyväinen, mutta ihan hyvin tuli tehty. Pari minuuttia aikaa. Molempien VK:itte keksii jotain hatusta. Minkä Black Prince mahtavana scouttina lähtee hakemaan heitä näkyviin. Ei ollut selkeästi vielä neloslinjalla eikä nyt ole E-linjallakaan, joten ettei vaan sattuisi olemaan tuolla samassa paikassa, missä olikin. Tai periaatteessa pudonnut tonne monttuun. Itse asiassa oliko jopa ihan samassa täplässä. Siinä on kärsivällinen kaveri. Taas hajoo pää noihin pillin huutoihin. Katsotaan sitten. Voidaan tosta katsoa vihollisen suomalaisplatunankin. Osoittivat kovaa mielenkiintoa chatissa, eli mitä ei edelleenkään näy tuossa. Kun on tuon naamavärkki, niin pistänyt siihen päälle. Siitä VK ja Black Prince, ja sieltä tuli japanilaista voimaa auttamaan. Pieni rullakone sieltä. Tän taisi olla lipas täynnä ja nyt, joo, se nyt tulee Black Prince. Ja ei pysty, kaatuuko? Ei kaadu. Siitä ja ohi. Siitä olisi saanut vielä tapa. Ja VK30 tuolla oli minimapissa. Se oli tainnut vähän eksyä. Alright, katsotaan tosta. Pistetään. Pojille vähän linkkiä tosta. Kun pyysivät. Tuosta. Ja katsotaan nyt mitäs. Platuna yksi aloittaa pohjalta. No Juuso ei saanut. Yhden laukauksen sai ja se dingas musta. Ja sitten KV23 ja minä, niin otettiin pois. Sitten oli taistelupossu. No se on päässyt ampumaan ainakin. 14 osuu, eli muutama blindi. Ja silti vaan 6 läpi. On ollut varmaan jotain vähän hold-down-vehkeitä tai. Sitten on Revi Henrikki. Se on tehnyt jo ihan hyvin. 9 laukauksesta 7 osui ja 7 läpi. Se on jo ihan kiitettävää. Katsotaan nyt Henrikin vielä. 15 000, 4,5 tonnia, Finnish Tank Clan. Ja pistetään nyt sitten samaan taistelupossu. Olisiko riirolli? No, oli tai ei. Tai sitten on muuten aloittanut ihan just. Ja sitten vielä Juuso. Siellä on 10 000. Jaha, tää ei ollutkaan ihan sama. Recruit and Reservist.
Raito, olisiko ollut kenties rekry meneillään tässä. Niin otetaan tosta nyt. Lähetä viesti. Ja tollainen. Te nyt on, mun ei tarvitse näyttää enempää. Te on, tiedätte, että te pysty, kun katsotte tätä lähetystä. Niin sitten 47 tonnia plussaa ja oho. Melkein 18 tonnia. Nice. Vajaa pari tonnia tosta läpsyyn. Tietysti oli premivaunu, mutta oli se silti mukavat 18 tonnia. Otetaan tosta ei ollut vielä kertoimia, otetaan tosta Pertasta. Tai Pemarista. Siellä on vähän huusseja ja STLT:tä ja mitäs muuta. VG12. Täytyy vähän haastaa tuohon chatissa porukan pelaamaan parhaansa. Mihin tästä nyt porukka säntäilee? TVP lähtee hillillä. Vastustajalla Pätti 50 T57 STP. Me saatiin Grille mukaan. Käydään katsoa mitä, mikä meisinki hillillä. Siellä tuli tänään vähän vettä reippaan maltikin taivaalta ajomatkalla. Tai itse asiassa siellä Helsingissä, siellä paisteli aurinko ja oli lämmintä, mutta muuten Helsingistä poispäin niin oli vähän vesisateista. Jaha, tän tuli STP. Joo, STP oli tuo VG-äijä. Ja niin kuin sanoin, pätsättiin 50 m. Nyt TVP sai. Ja 5-7. Pitääks mun tosta päästä klippaamaan? Pistetään laturiin ja häivyyn täällä 500. Liian monta klippaavaa vehjet. Mä tuohon jäädä vielä katsomaan, että jos mun mielestä artikin tööttäis 400, joo. Tai vajaa 400. Tää äkkiä vielä uusiksi. Tässä kun kaikki ajetaan karkuun tai sijoittaudutaan uusiksi. Pätti tulee tuo kyllä perseestä, mutta siinä on sille vastaanotto kyllä tuo japa. Ja sit mä otan tosta käännöksen ja T57 olisi tuolla. Mitäs sillä oli 300? Kipidi. Kiire.
Jaha. Tuli vähän minimappi katsottu. Vähän liiankin kanssa. Siellä olisi E3-osta. Mä en viittis tosta keskellä, missä pätti on, koska mä en kestä ton grillen osumaa enää. Eli 50-kin on kukkulalla. No se tulee itse asiassa alas nyt, se ei. Eli mä voisin ottaa vaikka tosta tarkastamassa, jos grille on. Nyt uskaltaa jo mennä keskeltäkin, kun siitä on mennyt jo Crusade. Tiedä oliko, haastoinko kenties vähän liikaa. Mennään auttaa japaa ton E3 kanssa. Siellä ei pitäisi, tuolla on K3. Ne artit on tuolla, että mä menen tästä E3 kimppuun ja sit siitä artien luo. Mä saan klipin tohon, niin... pistää normi AOP:t. Sitten loppujen lopuksi E4 kimppuun. Tai käppipisteitä todennäköisesti taidan ottaa sittenkin käppiä. Koukataan tuolta, jos saadaan näkyviä. No siinä menee kyllä, joo, niin, joo, just olisi päässyt käpistä pois. Se meni ihan kivasti sit alusta huolimatta, että otin aikamoiset hitit. Niin, siitä jäi. Totta kai. 4 000, 10 500 miehistölle. Toppi damaket. Itse asiassa koko pelistä. Missäs oli VG tossa? Ja no, 50 000, mutta se oli vähän haastoi porukkaa pelaamaan parhaansa. Mulla puuttuu sit vielä. No kyllä se nyt tätä Sand Riveria lykkää. VG mappikierto. Oho, eri taistelutyyli, niin se on sallittu.
DD:t ja E5:t. Tästä nyt sit tulee. Mees nyt itikka sit muuhun. Mennään nyt vaikka alkuun kattelee kukkulasta, mihin tää homma kehittyy. Minne päin lähtee TD:t ja minne hevit. Tääkin käy. Nyt sieltä tulis Pertta ja 50 tänne. Tänne päin myös. Ei olla ihan turhan päitön. Estetään vähän tämän puolen flänkkiä. Sieltä tulis pätsätti. On niin paljon tekstiä tuossa, että ei nähnyt tarkempaa, että missä oli kyseinen. Pätsätti nousee ylös. Tervetuloa. Tiesi, että mä ammuin vaan 2 kuulaa, niin mä vaan keritä tästä lataamaan, niin mä pystyn yllättämään. Täytyy mennä keskellä auttamaan. Sieltä tuli näköjään 268kin. Jeesaamaan pättiin. Annetaan Japan tulla vähän eteenpäin. Nyt se on semmoisessa alueessa, että hän ei... Hän ei pääs pois. Sen verran mä olisin voinut mennä heti ampumaan sitä, mutta sit se olisi päässyt kääntyä tai suojaa. Tuossa mä päästin sen vähän eteenpäin. Jos grille, no, taitaa se olla siellä asemissa. Vähän sen eteenpäin, että... Nyt olisi 2 artipaikka ollut.
Tee se itse ja me pistä lapsi perään. Ei kun hä. Sieltä arti ampus, todennäköisesti pätti. Se asiassa mun kannattaisi kyllä mennä. Mennä nyt on K-linjaa vähän puhdistaa. Auttaa tota E5:stä ja japaa ja ei mulla kyllä vievi ole sama mitä tuolla grillillä, mutta klippaus tehoa sitäkin, että jos naamatusta, kun mulla on vielä hyvin tota hipareita, niin ja tämän takia, että jos täältä saadaan yhtään yhtäänkään ilmasta tappoa, niin ollaan tulossa. Sieltä syytti se 268, minkä mä ammuin äsken siihen nousuun, niin se syyttää häkkeriksi. Ja oma tiimi naureskelee. Teki näitte se häkkäys, okei. Oli siinä vähän semmoista VG:n toveruutta. No. Heti perään tämmösiä balansointiammuksia. Pistetään nyt latureiko. Arti todennäköisesti juoksee tuolla haalin ja katostaistelusta ehkä, jos se tän nyt ehkä hyväksyn, ettei hän metsästetä pitki karttaa. Kiitoksia siitä Artille, vaikka normaalisti ihan suosisi tota 4200, mitäs oli miehistöä, melkein 11 000, 11 minuuttia jäljellä. Keritään peli, ehkä kaksi vielä, riippuu kuin nopea on. Siitä vähän plussaa, miehistö kiittää. Joo, miehiin siinä oli, eikä naismiehistön jäseni. Selkeä, sit lähdetään TVP:lle. Katsotaan mitäs tästä tulee, mun pitää. Tää tietää hyvää, he vastustaa tän klaanilaisia ja okei, ei se ihan kaikkea kerro, mutta enempi vähempi pelattu yhdessä. Vittu on alhaalla tän verran vihollisella. Taidan nousta kyllä tonne altta niin sanottui hevejä. Heavy-osastoa. Tai itse asiassa nekin ajaan toho. Mennään tätä alakautta, kun ei noin. Tässä kattoi sen verran, että hevit ei mennyt tonne C2-P3-alueella taisteleen, niin vaan ne tuli tänne päin, niin ei mun kannata sitten loppujen lopuksi mennäkään sinne, kun
ajattelin eka, että jos ne menis sinne taistelee noitten kanssa, ketä nyt valoissa, niin mä olisin päässyt mahdollisesti selkää tai kylkeä klippaamaan ja lataamaan. Nyt mä joudun etsiä vaihtoehtoista asiaa. Tossa on kyllä varmaan rakennuksia välissä. Jos ei koita, niin ei voi voittaa. Älä nyt jää siihen T54. Mulla olisi ihan just klippi valmis. Siinä on ihan kiva. Ei, tää ei ollut kyllä niin kiva. Kuinkahan pitkään mä oon valois? Oho, ja sieltä tullaan. Denied. Nice. Melkein. Pistetään. Kaverikin alkoi naureskelee siellä omaa tekemistään toi T54. Otetaan nyt tykkiä tosta spikkiin. Noin. Näyttää tänne vielä heikolta kyllä meikannolta, mutta mees nyt typäsit johonkin päin. Noni. Meni siihen se koko klippi. Alkaa APCRS, tulee viimeinen klippi. Oho, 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 näkikö? Ei nähnyt. Siirrytään tämän vihollisen puolelle. Missä on toi konveija? T62. Taas toi 30 tosta mahdollisesti. Oh-oh. Katsotaan nyt tää peli loppuun. Tää ei voi oikein päättyä hyvin. Pieni tykki vielä. Oho! T10 otti enemmän rämmäyksestä damagea kuin T54. Siihen loppui se pyristely. Katsotaan, millain meillä oli vielä aikaa. 5 minuuttia. Alright, nopea vilkaisu, vajaa 3000. Joo, ei tästä sen enempää. Tää on viimeinen vaikka T57 kanssa. Sillä on miehistö vähän huonommas kunnossa, kun oli vaan, oliks kolmannet skillit meneillään.
pari artia. eBay. Ysi TD:t, joo. All right. Mitäs tästä nyt sit lähdetään kokoamaan? Sanoisin, että normaalisti kukkula, mutta ehkä vähän tässä seurassa ja mahdollisesti näiden issi vitosten kanssa, niin kyllä se näköjään tarvii vaan menssin jälleen kerran hillillä. On se kyllä iso etupaikka, mutta no niin, sieltä ei T49 kyllä kauaa pyristellä. Näit. Täältä tullaan. Uuden HD-modellin saanut T57 kanssa. Ja lipas täynnä rakkautta. Olisikohan artit ampunut jo? Tästä tosta pienet kamikaset. Siitä otettiin pienellä ulinalla. Saatiin siellä skoodaa, sitä mä en halus oikein kauheasti haastaa. Yksi on ykköses enää näillä hipareilla. No pidetään tässä, kun ei vitonen käppää, niin ja no skooda on tuolla puolella. Mä sit klippaamaan tältä puolelta. Siinä on kylläkin arti vielä, mut ready to fire.
Ei kerkeä enää mitään. Sieltä tulikin viimeinen kuolema. 4 tappoa. Näkyvää 3000, melkein 300. Siellä oli muuten Lucky Punchikin. Sitä en huomannut kaveria. Reipas 10 000 miehistölle. Miehistö kiittää. Toppi damage pelissä näköjään. No siinä on se yksi, no yksi lipas ainakin, mikä on huono. 65 000 rappioja. Mitäs? Otetaan sieltä vaikka 9 TD. Se on ampunut ihan jees. Sitten otetaan toisena. Tämä on vaikka Limbo. Se oli vähän tehnyt tiimidamake. Sitten otetaan se TVP. Ei ehkä olisi kannattanut jäädä taakse. Sitten vaikka... Se oli tämä E5. Minkä päälle jolotin, niin oli se siinä saanut jo aikaiseksi. Aikaiseksi oli saanut. Selvä. Katsotaan nyt vielä mikä tämän... No itse asiassa ei kauhean pahat. 140 000, mä vähän aikaa pelaan vielä jollain Premikalla sen krediitit takaisin. Ja voi olla, että se oli tän ennen nauhoitusta, niin oli vähän pakkasel jo. Mutta ei mitään. Kiitoksia kun olitte seurassa. Kirjoittakaa kommentteihin, mitä seuraavassa randomipeleissä haluatte vaunui pelattava. Mä tein varmaan samanlaisia sessioita, mä otan tuohon muutama vaunu, millä pelaillaan. Ja tällä kertaa ei tullut platunaa porukkaa, mutta kello nyt onkin ollut jo sen verran myöhään, että keskellä viikkoa. Tee mitään, kiva kun olitte mukana ja nähdään ensi jaksossa.